Mä oon menossa palauttamaan aalloennakkorehtäviä tänne Otaniemeen. Mulla ei yhtään missä päin te pitäisi olla. Mä menen tuohon kirjastolle kysymään. Se on ehkä aina paras paikka, jos on noussut tähän näin. Tää oli sitä Sävytalo muistaakseni. Mut joo. Tänään tosiaan on vähän kiireinen päivä. Tässä juoksen koululle ja siitä sitten juoksen tonne Tennispalatsille. Katsotaan mitä päivä tuo tulossa. Ulkona. Nyt on menossa koululle. Tosiaan meillä on tämmönen Science Club ollut. Mulla tulee siitä myöhemmin videota viime kerrasta. Päästiin vähän räjättelemään vetyä. Mutta joo, siellä soikin koulun kello. Alkaa ihan justiinsa. Mut joo. Katsotaan mikä meininki siellä on ja sieltä mä lähden sinne elokuviin. Just listen to the sound, two hearts beating time. Hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah, hey yeah. It's unforgiving, you and your wicked ways. Tuodaan kopteria tuolla rytynetty homilla tuolta kotiin. Ei tarvii itse sitä ajaa. Tuolta se pitäisi laskeutua ihan justiinsa. Noniin, elikkä nyt kohti Tennispalatsia. Still as a breeze, a river flowing deep. Don't wanna leave the air you breathe. Living meaningless dreams when I think of you and me. Don't wanna leave the world you see, and I will hold you down if love is. Listen to the sound, two hearts beating. Noniin, täältä ollaan lähtemässä tästä näytöksestä. Mitä mieltä olit? Wow! Ei mitään muuta mieltä kuin wow! Hyvä leffa oli. Kannattaa käydä katsomassa todellakin, jos pääsee. Ja me siirretään täältä nyt ulos ja kotiin. Jos kävelet ympyrässä. Tietenkin. Mutta joo. Moro Jessu ja Jonesi.